Päivää. Päivää. Me ollaan muusikoita ja meillä on yksi semmoinen kappale ja me haluttais päästä niinku telkkariin esittämään se. Jakke. Päivi. Jokke. Se on Päivi. Se on semmoinen upea musta katti, semmoinen rokki kappale. No. Voitaisko esittää sitä? No, jos te mahdutte siinä, niin antaa mennä vaan. Niin. Mä kuuntelen tässä. Joo. On tässä kumma talo, täällä asuu joku Matti ja Hatti Vatti sekä yksi musta katti. On hiiri ja ullakko pullollahan, mutta kummallisin on tämän talon kuutamo yl. Eiku kun nukkuu Matti unta rahaisaa, kun upea musta katti ullakolle käy. Ei taida hetken rauhaa saada Hatti Vattikaan, kun musta katti kuutamo diskoa rakastaa. On hiiret haltioissaan, kun musta katti jytää, ja viimeisen päälle kuvionsa vetää. Ja hiljema ymmärrä lapsia, kun ne kissalle taputaan pieniä tassujaan. Yeah. Ei muu kun nukkumaan, unta rauhaisaa, kun upea musta katti ulkolle käy. Ei taida hetken rauhaa saada Hatti Vattikaan, kun musta katti kuutamo diskoa rakastaa. Taas ullakko on täynnä hurja menoa, saa nukkumatti tyynyn alle painaa pitoa. Ja toivoa aamua valkenevaa, ja unta joka silmä luomet unistaa. Unta rauhaisaa, kun upea musta katka ullakolle käti. Näitä hetken rauhaa saada Hatti Vattikaan, kun musta katti kuutamo diskoa rakastaa. Ei nuku nukkumaan, unta rauhaisaa, kun upea musta katka ullakolle käti. Näitä hetken rauhaa saada Hatti Vattikaan, kun musta katti kuutamo diskoa rakastaa. Ihan kiva. Niin. Tota, ihan joo. Niin, mä luulen, että tästä voi ihan jotain tullakin. Joo. Miettääs nyt. Sovitaanko sillä lailla, että otatte vaikka 3 viikon päästä yhteyttä? Joo. Sopii joo. Teille. Niin. Mikäs teidän nimet nyt olikaan? Jakke. Ja Jokke. Mä kirjoitan tänne ylös. Joo. Niin, nähdään sitten. Sure. Joo. Kiitos. Niin. Kiitos. Pidetään yhteyttä. Pidetään yhteyttä. Moi.